Savonlinna Olavin katu. Tässä näkymää äkkiväärään päin Savonlinnan kaupungin talolle. Vanha osa, jossa valtuusto kokoontuu. Sodan jälkeen venäläisten pommittamien puutalojen paikalle rakennetut 3 asuintaloa. Torihovi, Kyrönkartano ja Linnanhovi viimeisenä. Pikkukirkko, alun perin ortodoksinen kirkko. Sen jälkeen siinä toimi sotien jälkeen luterilainen kirkko ja nyt se on taas myyty ortodoksiselle yhdistykselle, joka aikoo siinä ruveta pitämään jumalanpalveluksia. Näkymä Viiskulman suuntaan.